No mitä mä nyt voisin toivoa, että opetellaan vähän venäjän kieltä. Tai oikeastaan nykyään on aika paljon suomalaista nuorisoa, joka mielellään opiskelee venäjää, koska siellä on tulevaisuuden bisnesmarkkinat. Ja jos kaikki säilyy hyvin, niin sun pitäisi hallita tietysti venäjän kieli. Muun muassa mun yksi sukulainen opiskeli lisää ja hyvin Aleksei, jolla on iso firma, ja hän käy Kazakstanissa ja hän käy Moskovassa ja Pietarissa ja tekee bisnestä, niin hänen täytyy osata kaikki nämä bisnesterminologiat. Mutta sen lisäksi hänen täytyy osata jotakin venäläisestä kulttuurista, mikä on myös hyvä asia opetella, koska venäläiset ovat hiukan erilaisimpia kuin suomalaiset tai ruotsalaiset tai saksalaiset tai ranskalaiset tai italialaiset. Että jokaisella on se omansa, mutta koskaanhan ei ole negatiivista puhua useita kieliä. Ja Venäjä on kuitenkin niin kuin tulevaisuuden, ehkä varsinkin Suomessa, kun ollaan rajanaapureita, niin tulevaisuuden niin kuin mahdollisuus nimenomaan bisnesasioissa. Et se on tietysti, ja sitten nämä venäläiset varsinkin, jotka asuvat Suomessa, niin olisi toivottava, että he puhuisivat myös suomea. Että he ajattelisivat, että joo, että meillähän on hyvin järjestetty asiat, että meillä on kampaajat ja lääkärit ja meillä on vaikka mitä venäjän kielellä tarjolla tänä päivänä Suomessa, mutta on hyvä osata myös suomea. Todella hyvä osata suomea. Tämä on minun mielipiteeni. Itse puhun kumpaakin kieltä. Lisäksi vähän muitakin.